Olen Tapio Perttunen, ravivalmentaja, pelkosen nimeltä lähtöisin, mutta olen tosi kiitollinen Orimattilalle siitä, että olen päässyt tänne, koska aikanaan Aulis Aaltosen aikana suunniteltiin tätä hevoskylää ja hevosvalmennuskeskusta tänne Orimattilaan. Ja siinä aikana oli paljon muitakin suunnitelmia siinä, mutta tämän Veijo Toivosen ja Aulis Aaltosen ansiosta olen ehkä täällä Orimattilassa. Että oli hyvät suunnitelmat ja myös sen jälkeen on täällä ollut tosi hyvä valmentaa ja tehdä tätä minun ammattia. Ja sen takia varmaan on päässyt myös hevosten kanssa hyvin suorituksiin. Ja olen tosi onnellinen Orimattilan puolesta, että se on nyt täyttää 30 vuotta kaupunkina. Ja tämä on tosi hienoa, että tästä jatkaa eteenpäin positiivisin mielin.